Tuttua turinaa, puheenaiheita, vieraita ja tietenkin hyvää musiikkia. AP Media Mix. Heipodei hyvät kuulijat ja tervetuloa taas AP Media Mixin pariin. Nyt on siitä erikoinen tapaus tai tapahtuma, että me ollaan täällä kaikki kolme. Elikkä Anni, Ippe ja itse allekirjoittanut AP Niemelä. Moikka moi! Ja me ollaan kaikki selvinpäin. Tai siis piti ainakin tiedä heistä. Puhut vaan ihan omasta puolesta. Mä tulin autolla ainakin. Älä niinku tuu meidän tontille yhtään niinku heittämään. No mä nyt yritin vähän seivaa, mutta... Hei, mitä kuuluu? Anni, se kysyi sulta. Kuuluu hyvää. Ihan semmoista... Mitä? Laitetaan vähän mikkiä. Mikrofonissa on vähän nyt jo kiinni. Niin, kaikki on kuulkaa ihan silleen... tavallisen mukavasti. Niin, ei siinä. Sinä opetat lapsukaisia tekemään pullia ja pursottamaan. Lapsukaisia ja aisukaisia. Aisukaisia, okei. Kaikenikäisiä opetan. Mut sitten hei, ja Ippa kertoo kaiken meille. No, mulla on just vanhempi poika aloitti lukion, niin
hän varmaan opettelee kohta tekemään lapsia sitten. No niin. Mä olin parikymppinen itse silloin, kun mulle siun antoi. Niin. Mutta silloinhan sulle tuleekin hommia. Miten niin muka mulle? Siten niin, koska... Mä en ole valmis 20 vuoteen tommoseen vielä. Silloin kun nuoret rupeaa tekemään muksuja, siis muksut kun rupeaa tekemään muksuja, niin nehän törkkää sitten aina ne muksunsa vanhemmille. Enhän mä silleen tehnyt silloin ikinä. Elikkä teikäläinen sitten niin kuin paskavaipparalli alkaa uudestaan. Ihanaa. Siis onks tässä joku vihje tässä? Ei ole, vaan siis se oikeasti aloitti lukioon just. Tämä oli viittaus American Pie-leffoihin, että mä en halua, tämä on niin kiusallinen aihe, että mä en halua puhua tästä. AP, mitä sulle kuuluu? Kiitos hyvä. Mä tulin radiolle, mä tulin roottoripyörällä ja niin kuin huomaa taas, että kaikki, jotka on nenänsä laittanut tuolta ikkunasta tai ovesta pikkusenkin pihalle, niin huomaa sen, että tuolla moottoripyöräyllä, niin jos ei nyt enää niin kuin rupea päivät olemaan niin kuin himmassa, niin ainakin viikot rupeaa pikkuhiljaa ole sitten tältä kesältä silleen, että tuolla hirveästi nauttii ajamista. Elikkä tykkäsin oikein kovasti. Eikö tullut kylmä? Ei yhtään. Mulla on kuitenkin hyvät ajokammat ja aurinko paistuu ja mitä tuo nyt vähän reilu 10 astetta lämmintä, niin se on tollaiseen hommaa oikeinkin mukavaa. Niin mikäs hyvä fiilis. Vapaata muutenkin lauantaina sitten vasta sinne Porkkanaan ajamaan, niin eipäs tässä mitään. Elikkä aloitettiin tällaisilla hyvillä, elikkä raskausuutisilla, pullan laittamisella. Anteeksi, millä uutisilla? Kuka oli, siis kenellä teistä oli semmoinen? Nyt mä en kuunnellut nyt. Elikkä jatketaan siis homma, mutta haluatteko tähän niinku, että pilataan tämäkin iloisuus pois? No se on tehty jo. No niin, mutta niin joo, ja sitten varsinkin kun sä tämän lähetyksen sitten kuunnellutat sillä sun pojalla, mikä lukio nyt on menossa. Mutta mennään ja pilataan tämäkin hieno tunnelma ihan ensimmäisen uutisen, eli entistä pahempi liikennesumppu Helsingin ydinkeskustaan. Nyt tuli päätös. No niin. Ja tiedättekö mistä puhutaan? Vasemmista ja vihreät on nyt sitten tehnyt, kun äänestetään Stadin kaupungissa, niin 7-6 äänin ollaan tehty päätös, että Kaivokatu suljetaan sitten yksityisautoilla. Kaivokatu, siis tämä mikä menee, meneekö se siinä rautatieaseman pohjoispuolella? Sokoksen ja Makkaratan väliseksi. Niin. Et siitä ei pääse enää ajaa. Eli jos mä tuun Hakaniemen kautta Kalliosta haluan Manskulle, niin en pääse enää siitä. Niin. Näiden on the rocksia ja näiden ohi. Joo, et pääse. Just joo, okei. Elikkä nyt ne suunnittelee, että kato, kun vihreäthän on ideoinut, että kaikki menee hyvin, koska Rantakatuun pääsee sitten niin kuin yksi kaista sinne ja yksi pois. Voi jumalauta, mä sanon, että tyhmyys on todellakin, se kuuluu tiettyyn laitaan. Mulla on ratkaisu tuohon. Kerro. Kojelaudalle huoltoajokyltti, problem solved. Aivan, tai taksikyltti katolle. Mutta täällä kyllä sanotaan, että esimerkiksi Helsingin yrittäjien toimitusjohtaja Tiina Oksala sanoi, että käsittämätöntä kaupungilta tehdä näin merkittäviä päätöksiä poliittisesti äänin 7-6. Kaivokadun sulkeminen ruuhkauttaa keskustaa ja haittaa autoilevia asiakkaita, työmatkalaisia sekä huolto- että liikkuvaa palveluliikennettä, mikä on täysin totta. Siis tämä tulee olemaan, onneksi mä oon päässyt Stadista silleen veksi, että mua ei niinku, kyllä tää pistää kuohuntaa mun päässä, mutta onko jotain aikataulua tälle? No todennäköisesti, jos nyt päätökset tehtiin, niin kyllähän tässä vuosia kestää, mutta täälläkin ollaan sanottu, että ainakin vuonna 2027 alkavaksi kaavannut remontiarvoinen vaikuttavan merkittävästi liikenteeseen, mutta tarkempi aikataulu ei ole vielä tiedossa, mutta sanotaan näin, että kyllä se sieltä tulee. Sitten kun ruvetaan miettimään, että mitä aina, kun näitä ollaan tehty. Me ollaan tällä hetkellä radiostudiossa, missä menee Hämeentie tuossa vieressä. Mitä kävi? Täältä lähti firmat. Ja tässä on muutama näitä pysyy, kituu ja vaihtuu niinku 3 kuukauden välein. Ja mä oon käynyt haastattelemassa noita, mitkä oli ollut jo 10 vuotta tässä kadulla töissä. Esimerkiksi kenkäkauppaa pidettiin, vaatekauppaa ja parturikampaamoa kaikkeen. Sanoin, että ei helvetti, asiakkaat lähti. Tästä piti tehdä niinku hieno kävelyhomma. Miten kävi? Ei ideologia, vaan ei sitten
kun se menee järjen eille. Niin ideologia ja business ei kulje käsi kädessä, mutta business ja kansantalous. Mutta hei, tuttu tapa tänään Leo Morazzioli ja paskoja uutisia, ellei tää ollut jo meikäläisen paska uutinen, mutta paska maku jäi niin sanotusti. Paska juttu se oli. Kitalakkia, mutta nyt hyvä meininki, halo Helsinkiin ja tuli Kärpäset. ennen Halo Helsingin biisiä puhuttiin siitä, että Starilla on joku kummallinen pakko saada noin keskusta pois autosta ja sitä myöten myös näivettää keskustaa, mutta ei jatketa siitä enempää. Laitetaan kuitenkin tulemaan tällaista uutista. Tämä liippaa mennä aika läheltä sitä. Eli ruuhkissa pysytään vieläkin. Mitäs luulette, minkälainen ruuhka tulee? Kun
1690 metrin pituiseen tunneliin menee orava. Ja sitten se orava vetää sen koko matkan ja kaikki autoilijat menee sen oravan tahtiin. En kestä. Mä voisin sanoa, että se voi olla, että pieneksi menee ruuhkat niin kuin stadissakin, koska näin kävi Newcastlessa. Ja uutinen löytyy mtvuutiset.fi. Utelias orava aiheutti pienimuotoisen liikenneruuhkan 1690 metrin pituisessa tunnelissa Newcastlessa, Britanniassa. Tunnelia hallinnoiva yritys kertoi hyväsydämisten autoilijoiden antaneen oravan kulkea rauhassa autojen edessä koko tunnelin pituudelta. Sosiaalisessa mediassa vitsiniakat ovat muun muassa kysellyt, että maksoiko orava tiemaksun vai saiko se sakot. Ja tämä juttu, mikä täällä sitten on Englannissakin tietysti heitetty ja sitten siellä oli julkaistu video, näkyy miten orava kulkee keskellä tunnelia ja autoletka seuraa perässä. Oravan kerrotaan pääseen ehjinnahon ulos tunnelista ja lähteneet lopulta metsään. Jos oltaisiin Suomessa, se olisi ollut liito-orava, se koko tunneli olisi purettu ja suljettu. Ja... Todennäköisesti. Mutta nyt oltiin Newcastlessa. Hyvän mielen uutinen, kiitos AP. Kerrankin jotain hyvän tuulen juttua tässä. Mutta kysymys olikin, että mitä luulette, minkälainen tulee, kun en tiedä yhtään kuinka paljon, millä kilometrivauhdilla orava loikkii, mutta sille ei hirveästi ole, ja tuollainen 1,5 kilometriä, niin iso autoletka siitä. Ne on aika nopeita kyllä, mutta 1,5 kilsaa. Niin, ja sitten jos mikä liian rajoitus siellä, että kuinka lujaa ne tulee sieltä. Jos se on noudattanut niitä rajoituksia. Niin, ei, mutta joo. Mutta iloista on myös nyt tulossa, eli Leo Morazziolia. Herra on ollut vuosia tuossa meidän ohjelmassa, ja taas löysin ihan uutta meininkiä, ja tässä uutta Leo. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country roads, all my memories gather round her. Miner's lady, stranger to blue water, dark and dusty,
tulista menoa. Leo Morat, se oli Take Me Home. Ja tulista muuten myös meidän seuraava höpinä. Multa käskettiin kysyä, Ippe, sulta. Tästä Chilen hommasta sen verran muistia virkistääkseen. Me puhuttiin sun kanssa, kauas tässä nyt on muutama lähetys aikaa siitä, että teikäläinen harrastaa, ja nyt mä korostan isolla, mä alleviivaan, harrastaa kunnolla chilejä, ja sulla oli erilaisia chilejä, paljon niitä nyt olikaan? 12 lajiketta taisi olla tänä vuonna. Joo. Pensaiden määrä oli 24, eli kaikkia 2. Eli se ei ole enää siis sellaista, niin kuin, että ostetaan kirpparilta yksi apassi chili, kasvatetaan siitä, otetaan ne yhdet vauvat pois ja sitten heitetään roskiin. Eli sä teet tosissaan tätä, niin mulla sitten tuli tuossa koputtaa olkapäälle kaveri, mikä oli kuunnellut lähetyksen, niin kysy, että mitä helvettiä sä teet sillä kaikella chilillä? Syöt sä kaikessa chiliä? Puurossa, jäätelössä, kaiken. Mitä sä teet? Teit sä bisnestä sillä? Mitä? No en mä nyt kaikkea siis käytä itse, ja bisneksestä puhuisi, sen verran pienet rahat pyörii siinä, mutta aika ison osan mä ihan kuivatan uunipellillä, ja sitten mä oon ostanut Tokmanilta semmoisen joskus vuosia sitten semmoisen 10 sähköisen kahvimylly, että sillä kato jauhaa jauheeksi. Mehän ollaan siis niin kuin mainosvapaa radio. Kyllä. Mutta siis Tokmannista. Kyllä, Tokmannista. Oliko se Tokmannista? Se oli Tokmannilta, kannattaa kaikkia hakea heitä, sieltä saa 10. Niin, mäkin olen kuullut, että Tokmannilta nimenomaan löytyy. Ja tässä tulee se bisnesosuus just nimenomaan. Mutta joo, siis jauhaa jauheeksi, sillähän ne säilyy vuosikausia. Sitten kastikkeita voi tehdä niistä, ja kyllä ihmiset niitä ihan ostaakin multa. Joo. Toi on muuten aika magea juttu. No justiin olin kysymässä sulta, että miten chili menee sitten tälle meidän lähetyksen järjelle. Siis mä oon kans kerran onnistunut kasvattamaan chilistä ihan oikeasti, niin onko ne hedelmiä vai marjoja vai mitä ne nyt sitten on? No hedelmiksi niitä nyt vähän silleen. Niin, ja siis se ei ole ihan helppoa kyllä. Että kyllä siinä pitää olla aika tarkka olosuhteista, mitä mä nyt ainakin olen huomannut. No siinä on lajikohtaisia eroja tosi paljon, että kuin helppo tai vaikea se on, mutta sitten yksi jäi sanomatta, mitä varten mä niitä kasvatan myös, niin ihan puhtaasti tyhmyyteen, eli kilpailuihin. Mitä? Kilpailuihin ihan, siis en myy mihinkään kilpailuun, vaan että yleensä joku haastaa mut. Ja sitten mä kasvatan itse semmoisen sopivan setin, vaikka 6 eri lajia valitsen, että mä kasvatan nää ja että lähdetään tosta liikkeelle ja last man standing, niin sanotusti. Mutta siis onko tämä nyt sitten joku teidän oma sisäpiirin kaveriporukka? No kyllä siihen saa tulla ketä vaan, mutta tähän mennessä ne on ollut jollain lailla muuhun kytköksissä olevia tai kavereita. Okei. No mä sano vaan ensin. Jäikä kun ole hyvä. Mä mietin niitä Scoville-asteikkoja, että mikä on sulla niinku kaikista korkeimmalla siellä? Mitä mulla löytyy vai? Niin. No ensinnäkin jos Scovillesta puhutaan, niin mikä on Scoville, niin Tabasco on 5000 Scovilleä. Maailman tulisin chili on tällä hetkellä semmoinen kuin Pepper X, mitä ei ole saatavilla mistään, koska se on julkaistu niin sanotusti vasta pari vuotta sitten, se halutaan pitää harvinaisena. Sen kohdalla puhutaan 3,5 miljoonasta, mutta itselläni on hallussa semmoista, se ei ole mun kasvattamaan, mutta mulla on hallussa, sitä on tosi vaikea saada, jonka Scoville on 2,7 miljoonaa. Mutta sitten taas semmoiset, mitä mä oon kasvattanut itse, niin niiden suurin vahvuus on ollut noin 2 miljoonaa. Mutta ei heitetä nyt kaikkea näitä juttuja tähän, koska mä sanoin ja mä lupasin kuulijoille, että me otetaan aina tämän syksyn aikana otetaan enemmänkin puheeksi tämä chili, koska tämä oikeasti kiinnostaa jengiä, koska chilin kasvatus, chilihän on nostanut niin sanotusti sitä mainettaan. Se oli vielä niin kuin sanotaan 20 vuotta sitten, niin se oli just se, että vaan hullut. Niin kuin se oli vaan tulinen asia, ei mitään muuta. Ja niitä nyt lajikkeita saattoi olla ihan muutamia vaan, mutta nykyään niin kuin kehitellään koko ajan tullisempi tai hedelmällisempiä tai sitä ja tehdään tällaisia. Näistä puhutaan lisää tässä ohjelmassa, mutta ei nyt kerrota kaikkea tähän, että Ipeltä kyllä tässä syksyn aikana testejä tulee paljon. Yes, sen voi luvata. Ja sitä odotellessa, mutta nyt Ragbone Man ja Skin. Seconds from my heart, a bullet from the dark, helpless I surrender, shackled by your love, holding me like this, poison on your lips, only when it's over, the silence hits so hard. 'Cause it was almost love, it was almost love.
It was almost love. It was almost love. When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking about you. About you. When my skin grows old, when my breath comes cold, I'll be thinking about you. About you. When I run out of air to breathe, it's your ghost I see, I'll be thinking about you. About you. We bleed ourselves in vain. How tragic is this game? Turn around, I'm holding on to someone, but the love's gone. Carrying the load with wings that feel like stone. Knowing that we nearly fell so far now, it's hard to tell. Yeah, we came so close, it was almost love. When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking about you. About you. When my skin grows old, when my breath comes cold, I'll be thinking about you. About you. When I run out of air to breathe, it's your ghost I see, I'll be thinking about you. About you. I reached out for your hand when the walls were caving in, but I see you on the other side. We can try all over again. When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking about you. About you. When my skin grows old, when my breath comes cold, I'll be thinking about you. About you. When I run out of air to breathe, it's your ghost I see, I'll be thinking about you. About you. 'Cause it was almost love, it was almost love. Ragbone Man ja Skin. Hyvää musiikkia jatkuu kohta puoliin Tuomari Nurmiolla, mutta sitä ennen otetaan pikkuinen maistiainen Ylen sivuilta. Mulle tulee ensimmäisenä mieleen tästä, että mihinkä puhdas järki tai päättelykyky on niin kuin hävinnyt. Pitkä uutinen, käykää katsomassa, jos haluatte yle.fi-sivuilta, mutta näin se menee. Joku kaatoi 17 hirvitornia Kouvolassa. Ja tätähän nyt täällä nyt epäiltiin, että onko kenties tuuli tehnyt tuhojaa. No ei varmaan näin ole. Mä en usko tuohon tuuleen, koska tämä on Kouvolasta kyse. niin joo. Ja sitten hirvestysaika on juuri alkamassa. Ja joo, tää on pitkä juttu. Täällä on ylikonstaapeli kertoo, että ei muista, että jähtitorneihin olisi aiemmin kohdistunut näin laajaa ilkivaltaa. Eli nyt todellakin epäilee, että ilkivalta ja kas kummaa. Ei se ollutkaan tuuli, koska näistä osa on metallista tehtyjä. Eli ihan näin. Mutta sitten mua niinku häiritsee tämä. Metsästysseuran puheenjohtajalla ei tällä hetkellä ole tekijästä minkäänlaista aavistustakaan. No, mä en tiedä, onko mä sitten lukenut jotain salapoliisijuttuja liikaa aikoina, tein tai jotain poliisileikkää aikoina, kun siis hirven metsästyskausi on alkamassa. Ketkä ei tykkää, että hirviä metsästetään? Hirven metsästystornit kaadetaan juuri ennen tätä. Mistäköhän voisi löytyä se niin kuin syyllinen? Ja sitten täällä ihan oikeasti silmät pyöreänä, ei meillä ole mitään aavistustakaan. Kuka tämän olisi voinut tehdä? Eikä motiivistakaan mitään aavistusta. Ei varmaan, nimenomaan. Niin. Ja sitten ketkä on niin kuin yleensäkin metsästystä vastaan ja hirven metsästystä vastaan, ja voi jumalauta sentään. Käyttäkää nyt, täälläkin nämä sanoo, että ei kukaan tiedä mistään mitään, ja kukaan ei täälläkin näy
rikoskonstappelit ja kaikki levittelee käsiä. Käyttäkää järkeä, käykää kyselemään, että missä helvettiin ne moniväripäiset hihulit oikein tuolla räkänokat oikein majaille ja käykää sieltä kysyä, niin varmasti se syyllinenkin pikkuhiljaa löytyy. Oletteko te ikinä käynyt hirvimettällä? On, mutta en mä siis tietenkään. Sä olit vaan dokaamassa illalla siinä nuotiolla. niin, suurin piirtein. Ei, mä oon ollut siis, mä oon metelöinyt. Siis mä oon kävellyt sellaista hiekkatietä pitkin ja meidän koko homman nimi oli se vaan, että jutelkaa paskaa niin paljon kuin sielusta sieltä ja kovaa ääneen. Kyllä, mä oon tehnyt sitä samaa ja musta se oli ihan sairaan hauskaa. Niin meillä oli jotain kaljapurkkeja, mitä me hakattiin yhteen. Eikö se ole jännittävää ja pimeätä tai sitten vielä niin kuin muutakin hämärää kun oli. Niin just silleen, ja minkä ikäinen olit? Kyllä mä olin päälle 20. Okay. Mä olin vaan fasaanimetsällä pelkästään. Missä metsällä? Fasaanimetsällä. Vai niin, sä oot tällaisia kuninkaallisia. Niin, kyllä. just heti heitti paremmin. Sitten jumaleessa, se ei pidä meitä yhtään minä. Me käydään vaan niin kuin noiden sarvipäin. Joo, siellä Korkeasaaressa riikinkukkoja. Ja mä lupaan kaataa jokaisen fasaanitorniin tästä lähtien, minkä mä näen tuolla. Sä et selvästi tiedä hirveästi fasaanimetsästystä. En tiedä. Siinä ei torneja painaa. Mutta niin kuin lupasin, eli hyvä musiikki jatkuu. Ja nyt otetaan Tuomari Nurmio ja Maailman onnellisen kansan, niin kuin Suomen yleensäkin. Aivan meren tällä puolella, täällä pohjan perukoilla, näillä raukoilla, rajoilla, Palikkalan markkinoilla. Täällä laulaa laulujansa, maailman onnellisin kansa. Täällä jossain kukoistaa, maailman onnellisin maa. Mikä täällä murjoo miehen mielen muodottomaksi? Kuka ouri, kuka kouri, kuka möyri, kuka köyri? Täällä paha sisu vaatii viinaa ja viagraa. Ja jos miehen mieli murtuu naisen leukaluuhun. Aivan meren tällä puolen, Korpimailla Rämesoilla, lännen etuvartioilla, Kalevalan vainioilla. Täällä laulaa laulujansa, täällä jossain kukoistaa, maailman onnellisin kansa, maailman onnellisin maa. Mikä siellä pääsemättä, kaappikello jätetään, kellä kaasu kiinni hirttää, kellä käämi kärähtää. Kohta mandoliini halkee, hanurista repee palkeet. Kuka kusee oman kenkään, kellä päässä tärähtää. Kimppuun käyvät etiäiset, rujot hullut, höyrypäiset, piiskariiput, helttaan heittää, kohta alkaa kone keittää. Karvalakki on märkä hiestä, puhotaan jo raatteen tiestä. Muukalaiset täytyy piestä, kuka pelkää mustaa miestä. Aivan meren tällä puolen, täällä pohjan perukoilla, ison karhun kainalossa, pimeässä kusikossa. Täällä jossain piileskelee sisukkaasti
Rektumin tietotoimisto RTT uutisoi. No niin, tästä heitettiin itsemme paskioin uutisten pariin. Mä oon ulkoistanut tämän aika lailla jo viime keväänä teille, mutta nyt mä voin aloittaa tällaisen erittäin lyhyellä, ja tää on paskauutinen sen takia, kun tää ei ole uutinen. Tää vaan tää rupee niinku kiristyttää hampaita. Iltalehti kertoo, Olkiluoto 3 toimii vajaateholla ja häiriön selvittämisen ajan, eli taas ei saada nyt sähköä. Eli tässä ei ollut paskaa mikään muu kuin se, että onko tämä enää uutinen. Tätähän mäkin mietin. Niin, eli jos ei meillä, tähän ei enää sanat riitä. Näissä on aina jotain. Mä oon sitä mieltä, että näillä suomalaisilla ydinvoimaloilla, jos siellä jumalauta taukohuoneessa jääkaapista palaa valo, niin ne varmaan sulkee sen 3 viikkoa. Että rupeaa tuntua tältä. Mutta onko teillä oikeita paskoja uutisia? Löytyykö Annilta? No mulla on tämmönen hätäinen paska uutinen. Hätäinen paska. Hätäpaska, niin. Joo, alkoi hyvin ainakin. Mä odotan nyt mielenkiinnolla. Eilen tapani mukaan selailin Facebookia ja sieltä tuli tällainen keskustelu vastaan, jossa ihmiset oli ihan hirveän onnellisia siitä, että nyt on tullut Hesburgeriin uusi kasvishampurilainen ja siellä kehuttiin siis kerroshamppari ja siellä kehuttiin sitä aivan sitten niin älyttömän paljon ja mun mielestä tässä ei nyt vielä ole mitään uutista sille, että kyllähän niin kuin kasvisruokavalio koko ajan on enenevissä määrin kuitenkin tarjolla joka paikassa. Mutta sitten mä tuossa rupesin selailemaan tänään Ilta-Sanomia ja sieltä tuli sitten tämmöinen uutinen vastaan, että vegaanit pettyivät uutuushampurilaiseen. Tuntuu siltä, ettei Heseä oikeasti kiinnosta. Okei, vegaani ja kasvisruokavalio on 2 eri asiaa, mutta mielensä pahoittajien maassa ollaan jälleen aika vakaasti. Täällä jutussa nyt ei silleen ole, täällä kerrotaan näitä ihmisten kommentteja aiheesta, mutta sitten täällä niinku kerrotaan, että täällä on munasta tehty majoneesi tässä hampurilaisessa. Se on nyt vegaaneille sitten se kova paikka, kun se on kuitenkin mahdollista siis vaihtaa vegaaniseen majoneesiin, mikä ei liene tuottavan ihan hirveästi lisävaivaa aiheeseen. Eli vegaani on nyt pettynyt kasvishampurilaiseen. No, mutta lihansyöjäkin varmaan pettyisi vegaanihampurilaiseen. Niin. Tämä toimii molempiin suuntiin mun mielestä tämä asia. Toi oli Anni aivan loistava nappaus tuolta, koska tää on justiin tässä niin kuin paskaa uutista ja justiin tämä, että kun tietyt kasvisruokailijat, vegaanit aina vaatii sen, että meille pitää olla sitä, että mä oon kerran mennyt ravintolaan ja kasvisravintolaan ja vaatinut lihaa. Ja kun ne oli sitten, että ei täältä mitään lihaa saa, no vittuuks, miksei? Vaaditko palvelua ruotsin kielellä vielä? En, swahiliksi. Mutta ei, se ei käy mitenkään toisinpäin. Ja mulla on nyt, että Anni, tää sun uutinen on tässä auki. Ja täällä niinku sanotaan tästä, että kun ollaan kyselty, että miksi niinku Hesburgerin tämä ei ole niinku vegaaninen, niin täällä nämä kirjoittajat, niin vegaaneille ei haluta enää lähtökohtaisesti tarjota valmista vaihtoehtoa. Se on mielestäni kurja suunta. Erässä viestissä sanotaan, tuntuu siltä, ettei Heseä oikeasti kiinnosta vegetuotteiden myynti, pohtii toinen keskustelija. Sitten Hesburgerin viestintäpäällikkö Petteri Pohjonen sanoi, että niillä ei ole koskaan ollut vegaanista hampurilaista. Niillä on ollut kyllä kasvishampurilaista, mutta esimerkiksi nämä pihvit paistetaan siinä samassa frittepannussa, missä niin kuin kaikki lihatuotteet. Ne ei ole koskaan väittänytkään, että se on vegaani. Se on nyt ymmärretty niin vaan se näin. on ymmärretty väärin. Ja sitten tätä, että Stadissahan on mennyt monta kasvisravintolaa konkkaan. Minkä takia? No helvetti, kun ne asiakkaat ei halua sitä vegeruokaa. Elikkä älkää menkö vaatimalla. Vaatii, menkää himaan, ne tehkää siellä sitä, mitä haluatte. Älkää yritykseltä, minkä pitää tehdä voittoa, että se voi maksaa palkat, vuokrat sun muuta. Ja jos ei se pysty tekemään sitä tulosta sillä, niin että teille tehdään kasvishampurilaisia, niin voi.
Tämä meni muuten aika paskaksi uutiseksi. Elikkä sitten Ippe heittää meille niinku noppa kutosesta. No nyt ei puhuta vegaaneista eikä mistään vihreistä eikä mistään. Niin voit ottaa vähän iisimmin. Mutta... Elikkä onko biisi aika? Ei. Kyllä multa yksi tämmöinen, että varmaan olette kuullut tai lukenut, kun on tuolla Helsinki-Vantaan lentoasemalla näitä ruuhkia ollut tosi paljon. No itsessään, miksi siitä nyt enää pitää edes uutisoida, se on yksi asia tässä, mutta tän on nyt saanut kokea myös Jallis Harkimo ja hänen poika, nämä ruuhkat. Eli tämä homma meni tälleen, että Jalliksen poika, tämmöinen kuin Leo, mä en tiennyt, että hänellä on Joelin lisäksi joku muukin poika. Tiesikö hän itsekään, mutta niin. Leo Harkimo, niin Jallis oli vienyt Leo-poikansa tonne lentoasemalle, kun Leo oli lähdössä lennolle. Ja siinä oli huomioitu nämä mahdolliset ruuhkat, että oli 1,5 tuntia aikaa lennon lähtöä, kun he meni sinne. Mutta Jallis kertoi, että sitten kun hän jätti tämän poikansa, tämän Leon sinne, niin heti siellä oli havaittavissa, että siellä on ruuhkaa. No yllätys. Ja Jallis lähti ajan takaisin kotiin, niin kohta tämä poika soitti Jalliksen perään, että tämä tilanne on aivan toivoton täällä ja että mä koitan päästä tuonne matkalaukkujen jättöpisteelle, mutta ei tuu onnistuu, että ei ole edennyt nyt 100 metriä ja kello käy. Että voitko tuoda mulle käsimatkatavaralaukun? No Jallis ajoi sitten himaan asti perille, otti sieltä äkkiä käsimatkatavaralaukun, sitten se ajoi sinne terminaalille lentoasemalle takas. Ja Leo tuli siihen terminaaliin niin kuin ulos, se vaihtoi kamansa semmoiseen pieneen käsimatkatavaralaukkuun, että sitten ei tarvitse mennä sinne laukun jättöpisteelle, vaan sitten Leo pääsi suoraan turvatarkastukseen ja mun kysymys kuuluu, että ketä helvettiä kiinnostaa. Niin. Mutta mä haluan kuulla tähän kyllä Aki Mannisen mielipiteen tai Bull Mentulan. Jompikumpi pitäisi olla kommentoimassa. Mutta sä luit sen myös, eli kyllä sua kiinnosti. Jompikumpi voisi kommentoida. Todennäköisesti mä luulen, että Ippe vähän niin kuin kuitenkin sillä silmät koostukin, kun se luki Eikä vaan silmät. Hyvin sä käytit meidän aikaa tossa. Niin. Hokkus pokkus. Kiva, että sä koit sen näin.
Näin Hokkus Pokkus ja Fokus. Se on aikamoinen biisi toi. Se on taideteos. Jatketaan vielä hetken aikaa Annin, Panhuilupojan ja AP:n kanssa. Jaha. Onko sulla joku vieras täällä vaan, mistä mä en tiedä? Hei, äsken puhuttiin siitä, että jotkut vaan ei ymmärrä sitä, että yrityksen homma on se, että se pyörii. Ja yrityksen homma on myös se, että se saa sen verran tuottoa, että se pystyy palkkansa maksaa sun muuta. Ja mä löysin tuossa tämän biisin aikana tällaisen uutisen, että Lidl teki kovan ratkaisun. Asiakkaat laukoivat nyt suorat sanat ja Iltalehti kertoo tämän. Lidlin tuore päätös herättää monissa asiakkaissa ihmetystä ja tämä ihmetys on se, että Lidl tiedotti lokakuun alussa, että jatkossa punalaputettujen tuotteiden alennus on 20% aikaisemman 30% sijaan. Ja syynä tähän Lidlin mukaan on, että asiakkaat ostavat hävikkituotteita niin innokkaasti. Ja jälleen kerran tällaisena, sanotaan tämmöisenä talousoikeistolaisena, ymmärrän oikein hyvin. Ja tässä on nyt taas niin, että kuka nyt taas on tehnyt virheen, se, että sä saat halvalla, mutta kun sun pitää saada vielä halvemmalla. Kaikki kallistuu. Kyllä mä ymmärrän siis semmoisen kohdalla, jolla ei oikeasti ole rahaa, mutta sitten on näitä mammoja, jotka oikeasti niin kuin ottaa jo varaa kaiken jo ennen kun lyö kello sen, että tulee se tarjous, niin kaikki paistopisteen tuotteet on minun, sinä et saa koskea. Niin joo, mutta siis, joka paikasta jatkuvasti. Mutta mä ymmärrän, esimerkiksi mä olin eräässä stadilaisessa hotellissa kokkina ja me tehtiin sitten sellainen, että meillä kun oli lounas, oli myös siinä ja ennen sitten kun alkoi alakartet, niin jos jäi sitä lounasruokaa, niin siitä myytiin sitten hiukan alemmalla hinnalla, niin nämä, mitkä kävi aina lounaalla muutenkin, niin ne rupesi sitten tulemaan vain ja ainoastaan hakemaan sitten sitä alennettua ruokaa. Ja se piti vaan lopettaa yksinkertaisesti sen takia, kun me ei oltaisi saatu niitä katteita. Ja tässäkin pitää muistaa nyt, että se alennus on joka tapauksessa 20% siitä normaalista hinnasta. Että eihän tämä firma nyt ole tehnyt minkäännäköistä virhettä, että taas asiakkaat heittää taas mun mielestä vähän palloa ja syytä sinne, missä sitä syytä ei ole. Asiakkaat kummastelevat päätöstä, sillä ruoan hinta on noussut ja monella on talous tiukalla. Tuulin mielestä asia pitäisi ennenkin muuttaa päinvastaiseen suuntaan. No, Tuuli, hyvä. Kun sen firman homma ei ole perkele jakaa ilmasta ruokaa, jos jollain ei ole rahaa. Niin eihän mikään yritys ole vastuussa yhdenkään asiakkaan maksukyvystä missään tilanteessa. Niin. Mutta tällaista. Meillä rupeaa pikkuhiljaa aika tulee vastaan. Kiitoksia Anni, kiitoksia Ippe todella paljon. Oli kiva olla täällä niin kuin 3 Pekkaa. Kyllä. Elikkä ja tulevaisuudessakin tulee näitä sitten silleen, että Ippe välillä vääntää Annin kanssa ja minä Annen kanssa. Ja sekasalaattina mennään, mutta pyritään tietysti siihen, että täällä kaikki 3 olisi paikalla. Kiitoksia eritoten kaikille teille kuulijoille. Jatketaan tästä syksyä. Pysykää terveenä ja heippa hei. Hei Sean. Moi moi. Remember asking both my mom and dad why we never traveled to exotic lands.
We only ever really visit friends. Nothing to tell when the summer ends. We never really went buying clothes. Folks were passing on the stuff in plenty loads. New shoes once a year and then out to play ball so we could ruin them. Mama said that it was okay. Mama said that it was quite alright. Our kind of people had a bed for the night, and it was okay. Mama told us we were good kids, and Daddy told us never listen to the ones pointing nasty fingers and making fun, cause we were good kids. Don't get me wrong, I didn't have it bad. I got enough loving from my mom and dad, but I don't think they really understood when I said that I wanted a deal in Hollywood. I told them I'd be singing on TV. The other kids were calling me a wannabe. The older kids, they started bugging me, but now they're all standing right in front of me. Mama said that it was okay. Mama said that it was quite alright. Our kind of people had a bed for the night, and it was okay. Mama told us we were good kids, and Daddy told us never listen to the ones pointing nasty fingers and making fun, cause we were good kids. I know which place I'm from, I know my home. When I'm in doubt and struggling, that's where I go. An old friend can give advice when new friends only know a half story. That's why I always keep